Jahas, tervehys vuo. Nyt olisi tarkoitus ruveta laittamaan tähän vaunun jääkaappiin paikalleen tämä ilmaohjaan sinne. Niin. Ruvetaan kahtelemaan, että minkälainen homma se on. Se ei tässä onneksi pahaa ole. Otin tuosta paineilmaa esille, niin tässä samalla vielä puhistella sitä nyt sitten. Jospa se seuraavalla reissulla pellossa taas ihan hyvästi sitten. Siellähän se näkyy polttimen suojat meille ja aloitetaan tästä puhistelusta. Tuota vähän löysättää niitä. Sieltä se tuli polti esille. Eipä sitä tällä kertaa isommin muruja tullut nakkaan. Mutta tuonnehan tämä kuuluu sitten tätä yläpäästä laitettuna tämä sinne se sujahti putkeen. Eli se mä en ihan tarkkaan tiedä mitä se tekee, että onko se vaan se tuo ilma lähtee kiertämään tuolla sitten tuolla putkessa. Silloinpa mä lyyvän poltin takaisin paikalle.
osuu. Tässä on tuommoinen hahlo ja tuolla on sitten tuolla seinässä on semmoinen pelti, mihin tämä liivutetaan toisesta päästä tämän paikalle. Noin siellä antais pellit paikalla. Tuossa ei ole putket kantamaan peltiä vasta. Ei. Joo, sielläpä ne on osanen nyt paikallaan. Seuraavan kerran sitten nähdään, että miten se ruppaa jäähtymään. Pitäisi se jäähtyä. Sitä en tiedä, minkälainen merkitys tuolla osalla on, mutta onpahan nyt siellä paikallaan, kerta siellä alakujankin semmonen on joskus aikanaan ollut. Ei mitään, ei mulla tällä kertaa tämä ihmeempiä palauttaa aiheeseen. Morjens!